koira kalastaa. Peruvi, kahtokke. Mikä sitä junttas kiinni 5 metrin veestä. Haaven piru. Kaverilla on siellä mustasaer. Nyt! Ah, tokke! Ai ai, mikä mölly. Tuolla näkyy nousu. En tiedä näkyykö kamera, mutta... Ai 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 ai. Väliveestä. Siinä on 7 metriä vettä. Ei ihan... Tuossa näkyy niin kunnolla kiinni tuosta. Tuohon vihreässä. Vihreä prisseen saaressa. Tiesetti. Mä. Tästä kun syvemmältä tätä on 7 metriä on tässä vettä, niin mulla on tuossa parissa metrissä tämä viehe. Ja sitä ei tarvi sitä viehettä niinku aktiivisena pitää. Sitä ei tarvi heilutella ja vispata. Vaan mulla on ihan tuossa se nui. Ihan tuossa pulukassa. Ja tuota se leppee tuossa. Ja minä kaikuluottamista seuraa. Seuraa, että milloin lähtee kalat, niin tuokkiin nousi tuohon. Yleensä tuommoinen nouseva kala, kun se lähtee tuolta tulemaan, niin se ottaa. Se on aktiivinen silloin, että sillä on tuota syöntitarkoitus, niin se tuli kohdalle ja nappasi. Näin. Noussoo, nyt noussoo kala, nyt noussoo. Ei ottanut. Nyt noussoo uudestaan. Väristellään, katsottapa. Nyt. Pikkusen piti ensimmäisessä nousussa, niin ei ottanut, mutta toisessa nousussa, kun antoi vähän värinätä enemmän, niin ja ihan imas koko tälli. Ilma on kuin morsia ja tuota siitä se kevät vaan saapuu ja onhan tämä kaikin puolin ollut tuskanen pilikkikaas, että tuota ei ole oikein paras pilikkikaas ollut, mutta onnes on perhokaas jo alkanut ja siitä se avovesikaas pikkuhiljaa jo starttaillaan ja tuota päässyt niitä hommia sitten jatkamaan ja näin pois. Että ensi viikolla varmaan seuraavan kerran menee jo sumaritaamenta pyytämään, että ei, tuskin tätä pilikikaasta en ole hirveästi jäljellä, että nyt noussoo kala. Oi, katsokaa. Olipa komia nousu ja komia ahme. Kyllä se siitä vaan on piristynyt. Perkele sitä pitkää. Kyllä se siitä on piristynyt nyt, kun alkaa tämä lumi lähtemään, niin alkaa noita parempia ahvenia tulla. Että ihan pyörii tuossa jikissä kiinni koko ajan. Se niinku yhdistyy tuon minun
kun se piirittää tuon jikin tuohon, niin perkele nyt löki. Olihan se saatana siellä. Ei hyvä. No on tuo nyt tuommoinen paistiahve, on kuitenkin. Silloin se löi kiinni, kun rupesi tarpeeksi vittuille. Silloin se löi kiinni. Joo, ja tässä mulla on tosiaan live-lähetys menössä. Ja minä teillä pilikiltä tie ja sitten avovesikaatena näitä live-lähetyksiä. Siellä kumpuilla on puhelin ja Pottukora kalastaa ryhmässä Facebookissa, niin voi sitten sitä kautta seuralla näitä live-lähetyksiä. En tiedä, tienkö YouTube, että hyvin vaikea sanoa, mutta ainakin tuolla Facebook-ryhmässä minä tien niitä live-hommia. Nyt noussoo kala. Nyt noussoo. Aika pikkunen taas oli. Ne pystyy itsekin kahtomaan, niin kun se on tuolla veessä, niin tulihan se sieltä. Mä kävin monta kertaa räppäilemässä, mutta enpä en osaa pysyä. VK Store.fi